No niin, tervehdys ja tervetuloa mukaan. Tänään pureudutaan aiheeseen, joka on varmasti tuttu meille kaikille Suomen talvessa. Nimittäin hyytyneeseen akkuun. Käydään läpi, miksi näin oikein käy, ja katsotaan samalla yhtä aikaa nerokasta kotimaista keksintöä, joka lupaa, että sun menopeli on aina valmiina lähtöön. Satoi tai paistoi. Tai no, oli pakkasta tai ei. Me kaikki ollaan koettu se, eikö niin? On kiireinen aamu, mittari näyttää jotain aivan järkyttäviä lukemia, ja kun sä käännät virtaavainta, niin ei kuulu mitään. Paitsi ehkä sellainen vaivainen naksahdus. Juu, kylmä akku on yksi talven turhauttavimmista jutuista. Oli alla sitten henkilöauto, työkone, kuorma-auto tai vaikka se talviteloilla oleva matkailuauto. Okei, mennäänpä vähän syvemmälle tähän itse ongelmaan. Tässä ei nimittäin ole kyse pelkästään pienestä harmista, vaan kylmyys voi ihan oikeasti aiheuttaa akulle pysyvää vahinkoa. Eli kun akku on tyhjä ja se jäätyy, sen sisällä oleva neste laajenee ja se voi kirjaimellisesti rikkoa akun koko rakenteen sisältäpäin. Tämä on muuten yllättävän yleinen kohtalo vaikkapa talvisäilytyksessä olevien matkailuautojen tai veneiden akuille. Ja pahinta on, että se voi tuhota jopa lähes uuden akun ihan täysin. Ja ne vanhat tutut kikat, ne eivät oikein enää toimi nykyajan ajoneuvoissa. Kuka nyt halusi raahata painavaa akkua sisälle lämpimään? Ja nykyautoissa akun irrottaminen saattaa sekoittaa koko auton herkkän elektroniikan, aiheuttaa vikakoodeja ja nollata kaikki asetukset. Ei siis todellakaan mikään kätevä ratkaisu. No niin, katsotaanpa sitten sitä ihan yksinkertaista tiedettä tämän kaikan takana. Miksi pakkanen on akun pahin vihollinen? Akku on pohjimmiltaan pieni kemiallinen voimala. Pakkanen yksinkertaisesti hyydyttää sen sisällä tapahtuvan kemiallisen reaktion. Ja kun reaktio hidastuu, akku ei pysty tuottamaan virtaa tehokkaasti. Samaan aikaan sen sisäinen vastus kasvaa, eli virran ulossaaminen vaatii enemmän voimaa, juuri sitä voimaa, jota sillä ei enää ole. Tässä taulukossa se ero näkyy ihan kirkkaasti. Lämmin akku on tehokas peli. Se antaa virtaa luotettavasti ja ottaa sitä myös nopeasti vastaan. Kylmä akku taas on käytännössä ihan unessa. Ajattelepa tätä. 18 asteen pakkasella jopa täyteen ladatusta akusta on oikeasti käytettävissä enää puolet sen tehosta. Aivan uskomatonta. Ja tämä on muuten todella tärkeä pointti. Monet meistä luottaa älylatureihin, mutta ne eivät ratkaise sitä juurisyytä, eli lämpötilaa. Laturi ei voi pakottaa virtaa kylmään akkuun. Itse asiassa pahimmillaan se, että yritetään ladata liian korkealla jännitteellä, voi jopa vaurioittaa auton herkkää sähköjärjestelmää. Mutta entä jos me voitaisiin poistaa se kylmyys koko yhtälössä? Mitä jos akku ei koskaan edes tietäisi, että ulkona on pakkanen? Nyt päästäänkin itse ratkaisuun. Kyseessä on patentoitu suomalainen innovaatio, joka on suunniteltu iskemään suoraan ongelman ytimeen, eli siihen lämpötilaan. Polar Heater on käytännössä kuin akun oma henkilökohtainen talvitakki. Se on tehty taipuisasta ja todella kestävästä silikonikumista, joka sietää pakkasta, kuumuutta, vettä ja akkuhappoa. Ja malleja löytyy niin henkilöautoihin kuin myös raskaaseen kalustoon, kuten kuorma-autoihin ja työkoneisiin, joissa luotettavuus on kaikki kaikessa. Ja se kaikkein oleellisin juttu on tämä. Lämmittimen sisäänrakennettu termostaatti pitää akun automaattisesti sen parhaassa mahdollisessa käyttölämpötilassa, eli noin 20 plus asteessa. Ei liian kuumana, ei liian kylmänä, vaan juuri sopivana. No, toimiiko tämä sitten ihan oikeasti käytännössä? No todellakin toimii. Katsotaanpa yhtä aikaa vakuutavaa esimerkkiä. Tervalentäjät-yhdistys Oulussa taisteli vuosia lentokoneensa akkuongelmien kanssa. Kone seisoi talvet ulkona pakkasessa ja mikään ei tuntunut auttamaan, kunnes he asensivat koneeseen Polar-akkulämmittimen. Ja mikä oli lopputulos? 2 kokonaista talvia ilman ainuttakaan epäonnistunutta käynnistystä. Ja sama periaate toimii tietysti muissakin vaativissa kohteissa, kuten työkoneissa ja kuorma-autoissa. Ja tämä kommentti kiteyttää sen aika hyvin. Lentäjä itse ylisti keksintöä, kun oli kokenut sen toimivuuden ihan käytännön tasolla. Joten mitä sinä sitten tästä hyödyt? No, vedetäänpä yhteen. Ensinnäkin saat luotettavuutta, varmat käynnistykset kelillä kuin kelillä. Toiseksi akun käyttöikä pitenee huomattavasti ja tämä tarkoittaa selvää säästöä, kun vältät turhat akkukaupat ja kalliit hinauskeikat. Ja bonuksena teet vielä palveluksen ympäristölle vähentämällä akkujätettä. Kaikki nämä hyödyt kuulostavat tietysti hyvältä, mutta onko tämä sitten monimutkainen asentaa? Ei todellakaan. Se ei ole ainoastaan tehokas, vaan myös ihan yllättävän helppo laittaa paikalleen.
Asennus on itse asiassa niin yksinkertainen, että sen voi tehdä itse noin 10 minuutissa, ilman mitään erikoistyökaluja. Eikö akkua tarvitse edes irrottaa paikaltaan? Sama helppous pätee myös raskaamman kaluston malleihin, jossa on omat erittäin kestävät kiinteät tarravyöt. Ja laite on todella joustava. Voit liittää sen suoraan autosi Defa- tai Calix-järjestelmään Y-haaroittimella tai käyttää sitä täysin itsenäisesti tavallisesta pistorasiasta. Eli vaihtoehtoja löytyy. Jos tämä ratkaisu herätti mielenkiinnon, niin lisätietoa ja eri malleja löytyy osoitteesta polarhiater.fi. Joten loppujen lopuksi kysymys kuuluu, kuinka paljon sinä arvostat mielenrauhaa ja sitä varmaa starttia joka ikinen aamu säästä välittämättä? Kiitos kun olit mukana.